the first meal in the day it's your hot Latina, and after that you come to walk on the beach, do a little cardio. After that we go eat our breakfast. No niin, eli tervetuloa uuteen videoon tänään perjantai aamukardiolla vaastona totta kai. Tänään mä näytän teille mitä mä syön päivässä 19V kehon rakentajana. Mä painan tällä hetkellä 95 kiloa, mulla on silti absit ja mä syön 5000 kaloria päivässä. Ja käyn vetää nopea reeni, mutta tää enimmäkseen keskitytään ruokapuoleen. Miten mä saan hullua tulosta, miten mä kasvan ja paljon sä joudut oikeesti syömään. Tää on aika HC tää 5000 kaloria suurimmalle osalle ihmisistä, mutta mullehan tässä ei ole mitään ongelmaa, koska I'm gonna do whatever it takes to be the best. Mua ei kiinnosta, onko se vaikeeta, onko se helppoa, mutta tehdään se silti. Mutta tälleen lähtee meikäläisen päivä joka päivä käyntiin. Eli tullaan tänne aamukardiolle. Ja päivän ensimmäinen ateria meillä on totta kai puuro. Kaikista paras tapa aloittaa päivä. Meillä on 120 grammaa kaurahiutaleita, heraproteiinia, 150 grammaa banaania, vähän kanelia siellä. Ja tässä basically meidän aamupala. Sitten meillä on kahvia. Tää aamupala, tää on aivan taivaan. Suomessa marjat on tänne tosi hyvä ja 0,5 litraa vettä. Mä otan aina päivän silleen, että mä vedän mukillisen vettä, 0,5 litraa about, laitan vähän suolaa sinne. Ei oo elektrolyyttejä saatavilla. Suomessa on hyvä, että on elektrolyyttejä saatavilla. Sitten mä laitan yleensä sitruunaa tai limeä, mutta tässä on meidän breakfast. Try this one out. Kehonrakennuksessa mä rakastan eniten sitä, että on nämä samat rutiinit. Pääsee tonne helvetin hyvälle salille kohta treenaamaan, saa tehdä näitä videoita. Ja kyllä mä laitan tähän kaiken. Mä laskeskelin tuossa vähän paljon kehonrakennus maksaa kuussa, niin ruoka about semmonen 200, Uberit about semmonen 80 salille, salijäsenyys 65 €, lisäravinteet 250 about, siinä se aika lailla on. Laitan tähän kaiken ajan, kaiken energian, kaiken rahan ja työskentelen periaatteessa pelkästään tämän parissa. Tän takia mä saan niin helvetin hyvää tulosta, koska mä en voi tehdä mitään enää paremmin. Onneksi mä tein tätä siitä asti, kun mä oon 15-16. Tää muutti mun koko elämän. Kehonrakennus muutti mun koko elämän. Ja meal number 2 meillä on, niin treenipäivinä mulla on PVO Intra Post Workout, se on yksi safka. Lepopäivinä mä ottaisin ton kana- ja riisiaterian, mihin mennään sitten seuraavaksi. Mitä mun pre-workoutti sisältää? Mä en suosi näitä valmis pre-workoutteja. Ainut hyvä mikä niissä on kofeiini, mutta muuten ne voi jopa heikentää sun pumppia. Mä laitan glyseriiniä, suolaa, aminohappoja. Sitten mä laitan hiilaria, nopeata hiilaria. Intran workouttia mun ei sen erikseen tarvitse näyttää, koska se on pelkkää EAAta, hiilihydraattijauhetta ja suolaa ja vettä. Et se on se mitä mä vedän treenin aikana, ylläpitääkseni mun treenitehot, jaksakseni sen treenin läpi, antaakseni mun keholle koko ajan sitä energiaa sen treenin aikana, koska silloin sun keho on kaikista anabolisimmassa tilassa ja kaikista vastaanottavaisimmassa tilassa, joten silloin sitä nopeata hiilaria, nopeita aminohappoja syötetään sinne keholle. That's how I do it. Ja sit post-workoutti mahdollisimman nopea treenin jälkeen, mutta mennään seuraavaksi treenaan. Sen jälkeen mä näytän teille post-workoutin ja tänään meillä on selkäpäivä. Let's go! Aloitetaan ylhäältä vetävä treeni ylätaljalla. Tehdään tänään lappio kaavalla tää. Mä teen toisen ylätaljan variaation supersetin. Tää on dropsetti, tää on vikasetti. Mä teen 2 sarjaa. Eka oli pelkkä failure ja tää on sitten dropin kanssa. Lähelle full stack käytössä. Ei muuta kuin let's fucking go.
vitun jees. Tästäkin tullut hyvin kehitystä. Mä vaan vaihtelen. Tää ylhäältä vetävä selkätreeni ei ole niin tärkeä kuin se soututreeni. Mut mä soudan tässäkin treenin loppuun. Niin mä saan periaatteessa molemmista sen saman irti. Ja selkä on mun heikkous. Sit kun mä saan sen bringattua samalle levelille kuin mun hartiat, mun rinta, mun vatsalihakset of course. Niin that's good, that's what I need. Koska men's physique shape on se mitä haetaan. Mä en treenaa miten sattuu. Mulla on tietty suunnitelma aina. Mitä mä haluan parantaa, miten mä haluan muokata mun kehoa, mitkä liikevalinnat mä teen, että mä saan halutun lopputuloksen mun kehoon. Eli tälleen mä rakennan ne treeniaut ja tälleen me toimitaan. Vähän intraa naamaa. Latsit aika lailla finissattu, vielä kulmasoutu. That's how you fucking grow. Kulmasoutu, raskas kulmasoutu. You look so fucking big now in that video. Like a gorilla. We are almost finished. Almost there. Almost there. Olis mä tyytyväinen tähän kondikseen? En vitussa. Aina voi olla parempi. Mä en kato tuon peiliin sillä, että mä olisin että vittu mä näytän hyvältä. Vaan että okei, mitä mä voin parantaa, onko sun kehittynyt viime viikosta. Ja miksi valmentaja on niin tärkeä? Sä sokaistut sille, miltä sä oikeesti näytät. Sen takia mulla on aina valmentaja. Kuka katsoo sen perään? Edistyy kondis, meneekö kaikki niin kuin pitää ja näin poispäin. Let's go. Ruoanlaiton aika taas kerran tänään tällä hetkellä mun post-workoutti. Mä otan 100 grammaa mukilonia, sitten mulla on 150 grammaa banaania, mulla on 5 egg whitesia, 35 grammaa heraa. Tossa aika lailla mun post-workoutti. Mukiloni on sama asia periaatteessa kuin cream of rice. Tää on mun lempi ateriapäivästä aika lailla. Mä oon ihan saatanan nälkänen treenin jälkeen nyt valmis versio. Tästä tulee tämmöstä mössöä aika lailla.
Tää on aivan sairaan hyvää. Cream of rice vastaavana toimii tosi hyvin kanssa. Eli mitä mä haluun post-workouttina? Mä haluun nopeasti imeytyvää proteiinia ja hiilihydraattia. Sitten noin kananmunan valkuaiset ja banaani vielä siihen. Niin tää on erittäin toimiva ja maittava post-workout. Ready! Eli mä käytän nyt loppuillan, kello on 6. Loppuilta menee safkatessa. But how much rice we have here? Itse asiassa 130 grammaa riisiä tällä kanariisiaterialla, 250 grammaa kanaa. Sitten meillä on ananasta, vajaa puolikas ananas. Eli tässä on meal number 3 tällä hetkellä. Meal number 3, chicken and rice. Safka numero 4. Meillä on kanaa ja riisiä, samanlainen satsi. Ja täytyy leikkailla vähän lisää ananasta. Ja totta kai Latina syö saman. Alright, mä söinkin tuossa äsken kaikki ne kanat, eli mä söin siinä nyt se 700 grammaa kanaa, 300 grammaa riisiä. Ja nyt mä syön, tässä on mun päivän tikat riisit. Mä otin tänään ehkä 50 grammaa vähemmän, mutta tässä on sitten 300 grammaa lihaa vielä. Sitten mä syön ananasta ehkä vähän vielä lisää. Sitten pitää ottaa vähän hyviä rasvoja. Ja hyvänä rasvana meillä tänään toimii. Mä otan vähän kookosöljyä. Sitten tässä on 300 grammaa lihaa. Tässä on 130 grammaa about riisiä. Ja sitten mä otan maapähkinävoita ja sitten kookosöljyä vähän. Ja that's how we go today. Käydään vielä läpi, kun ollaan valmiita tämän safkan kanssa, mutta nyt ollaan syöty tosiaan 3 safkaa kanariisiä, post-workout, intra-workout, PVO plus aamupala. Onko mä täynnä tämän kaiken mättämisen jälkeen? Mä oon syönyt nyt ne kaikki kanat ja riisit tähän 3 tunnin sisään, 2 tunnin sisään, niin en oo täynnä, pystyn syömään helposti lisää. Jos olet kasvaa, niin you cannot whine like a little bitch. You gotta eat big if you wanna get big. That's how you fucking grow. Nykyään monet ihmiset koittaa mennä sieltä, mistä aita on matalin. Halutaan aina se helppo tapa, oli sitten peptidit, anaboliset steroidit. Ja ne anaboliset steroiditkaan ei sulle anna niitä lihaksia. Jos et sä onnistu niitä naturaalina hankkimaan, niin et sä nuiti tuu silloin anabolisella steroidillakaan hankkimaan. Eli ensin pitää olla sen pohjan kunnossa. Kaiken pitää tehdä täydellisesti vuosien ajan. Viimeinen safka vedetään nyt. Eli meillä on lihaa ja riisiä. 300 grammaa lihaa, 130 grammaa riisiä, guarana zero, maracuja helpottaa vähän unen saamiseen ja ruoan sulattamiseen. Ja juodaan tässä reippaasti vettä. Mä juon sen joku 6-7 litraa average päivässä vettä. Se on mulle tosi hyvä suolaa. Mulla on tällä hetkellä sen 10 grammaa päivässä. Mä otan vielä sinkin naamaa. Mä otan aamulla magnesiumin, D-vitamiinin, multivitamiinin, omegan. Tässä oli mitä syön päivässä. Aika simppeli, kanaa riisiä paljon, 3 safkaa sitä, lepopäivinä itse asiassa 4 safkaa. Eli mulla on lepopäivinä kilo kanaa, 500 grammaa riisiä. Se vähän eroaa, jos on lepo- tai treenipäivä, mutta tältä näyttää meikäläisen arkipäivä aika lailla kehonrakentajana. Sitten mä teen paljon duunia. Tämmöstä arki on Brasiliassa. Eli mä käyn treenaamassa ja teen kontenttia. Autan ihmisiä pääseen hulluun kuntoon, valmennan. Saanut tosi hyvää tulosta nyt, asiakkaat on erittäin tyytyväinen näistä muodonmuutoksista, mitä ollaan saatu nyt aikaan. Ja homma pelittää overall hyvin. Eli paino on sen 94,5 aamupaino. Kalorit 5000 päivässä. Now I take care of the Latina the rest of the evening. What we will do next?